Tämä talouspolitiikka on semmoinen juttu, mitä mä toivon, että jokainen presidenttiehdokas kertoo heidän, koska mä haluan tietää, mitä nämä presidenttiehdokkaat, mitä ne puhuu taloudesta, koska se on tärkeä asia. Presidentti voi olla mielipidevaikuttaja myös taloudessa ja ei voi mennä niin kuin Stubb sanoi, että hän ei halua puuttua kokoomuksen talouspolitiikkaa. Hän on kokoomuksen ehdokas, hänen pitää sanoa mielipiteensä kokoomuksen talouspolitiikasta ja näiden muidenkin ehdokkaiden pitäisi puhua, mikä heidän talouspolitiikkansa on, koska se kertoo heistä aika paljon. Nyt on kylmä, kylmä fakta on, että he on poliitikkoja, jotka on koko elämänsä ollut poliitikko, He eivät koskaan ollut, ollut, yrityselämässä, he eivät koskaan perustanut yritystä, he ei tiedä mitään tästä asiasta ja mä haluaisin kuulla heidän mielipiteensä tästä.